Älä tuossa kännykkä kuitenkaan. No, vitun korva. Gol! Näettekö? Mikko on juusta. Kuulu säännöt. Mitä? Vittu. Yes! Woo! Come on, final, baby. Final. Hidastus grande finale. Bordeaux. Ota hyväksi, kun mä en tiedä, missä maailma on. Aika Paljon peliä. Homo hyökkäys. Mikko minä finaali. Nyt sitä ei, älä vittu näytä. Vittu mä vihaan noita tiedostuksia. Mä olin edessä! Beautiful. No mikä sarva? Oi. Magma, Mr. Magma. Ei. Sitä hidas. Vittu. Karkkirailu. Rauhallisuus maan perin. Tuu pois sieltä. Tuu pois. Powerful strike. Mitä? Ei hyväksi. Mitä nyt? Mulla on sille 4 kuluu. Okei. 4 kuusi. Mä teen 4 maalia sitten.